siinä se onkin, kun on ollut ihan hoitettu. Tuli mua. Palkintojen jako tässä ihan hetken kuluttua siinä valmistelua. Ja no sitten tämä tämän päivän kilpailu, siinä osat vaihtuivat, eli Jyrki Ollikkala veti tosi huimalla ajalla voiton tänään ja aika 40.39. Ja toinen oli sitten Jani tänään ja 49.3. Eli samalla sekunnilla molemmat. Samalla sekunnilla. Molempina päivinä. Just. Silläkin menee nyt niin tasan, että herrat saisivat palkinnot niin samanlaiset. Samanlaiset palkinnot nämä toisin päin. Joo, kiitoksia. Niin kuin te voitte. Joo. Keltakuusremontti Kalevi Vanhakoski. 1.03.15. Ja Kalevihan on jo ikävuosiltaan ihan veteranisarjalainen kyllä Jani ja Jyrkiin verrattuna. Tämä on se todellinen voittaja. Joo, se on reilua peliä tää. Ja voidaan sen verran inspiroida, että jätetään veteranisarjan palkinnot saman tien. Mm. Kiitoksia oikein paljon rehdissä kilpailussa. No, kiitos. Joo, kiitos. Aavo. Taputtaa saa nyt. Inspiroidaan sen verran, että palkitaan veteranisarjan saman tien. Niin. No, annetaan veteranisarjalle vielä erikseen ensimmäinen palkinto, eli sillä tavalla. Sitten seuraavalla. Tää olit siellä vielä, niin... Saanko sanoa muutama sana? 80-luvulla tähän oli oikein... Yli 70. 80-luvulla tähän oli oikein mentaliteetti, että tää oli niinku lastenleikkiä tää touhu. Silloin kun oli 20-vuotiaana, silloin peruutettiin ihan yötä päivää koko ajan. Silloin oli jossain 4H-kerhon peruutuskilpailussa 30-40 osanottajaa. Eikä tässä kovia tekijöitä olla, ne ei ole vaan tullut tänne. Reilu, tässähän se totuus kuultiin.